Arigatou gozaimasu. Katsotaan miten tälle kävi. Ne on ihan tämmöset, mutta miten ne... Kyllä nyt on hankala. Piti laittaa piuhat uusiksi. Miksi siihen tulee muuten piuhat? Lettermanilla onnistu, mutta miksi ne piuhat tohon tulee, kun se valo on tuolla? No, vaikea sanoa. Tuossa sulla valo pallaankin. Se on semmonen hyvin kapea. Ei se ole vielä virtaakaan, se heijastuu nyt tosta joku. Tuossa palaa, ai palaa. Tuo pelkkä heijastuu. Ai jaa, no niin, no sit se palaa siinä. No niin, sitten se tulee ihan oikein. Mutta Vesa ja Markus tässä taas morjesta ja edelleen ollaan Japanissa. Tää oli, mitäs tämän paikan nimi? Ei ollut. Olipas. Ei ollut iillä alkava. Alkaa olla. Onomichi tämä mun mielestä on. Niin minä sanoin Onomichi. Kuten juuri Vesa ei sanonut Onomichi. Ja nyt on sitten sitten seuraava oli Kurahari. Eikä, se oli Kurashiki. No niin, se oli vielä romeempi sana. Joo, kyllä. Siellä on taas valo, eli pyöränkorjaaja ja Markus iski taas. Onomichista Kurashikiin ja Fukuyaman kautta ajellaan 64,2. 640 metriä nousua. Onhan sitä siinäkin. Mutta se jakautuu. Tässä on alussa nousuja. Sitten on pidemmän matkaa tasasta ja sitten siellä on puolivälin välissä on nousut taas. Ja loppu on taas tasasta. Ei muuta kuin menoksi. Ja 8.55 lähdettiin liikkeelle. Eli päästiin niinku aika normiaikaan, muutama minuutti aikaisemmin kuin edeltävinä päivinä. Huomisella on tosissaan tavoite, että lähdettäisiin Pasilta. Koska on yli 80 kilsaa huomenna, niin silloin et ole sitten aikaa mennä. Kyllähän me nyt ollaan 80 kilsaa ettu muinakin päivänä melkein. Mä olen pohtinut sitä, että millä säännöllä nämä paikalliset ajaa tätä fillaria, kun periaatteessa täällä on vasemmanpuolinen liikenne, mutta aina tulee fillaria vastaan täällä vasemmalla puolella, niin kuin tien puolella. Mutta sitten kun niitä tulee myöskin vastaan toisella puolella, niin se ei ilmeisesti ole nyt ihan jetsulleen sitten, että missä mennään. Että vaikka japanilaiset ovat monessa asiassa täsmällisiä, niin näissä liikennesäännöissä ne eivät näytä oleva. Mennään yli, niin me kaivan aurinkolasit näköisellä. Joo. Pitäisikö mun kaivaa sadekakki, niin olisi niinku optimoitu toi niinku kohtalo. Ja kun kaivat aurinkolasit, niin sen myötä ei mene monta minuuttia, kun alkaa pilvistyä. Yleensä niin. Noin. Siellä on apteekki with more life. Nämä ei ole kovin vaatimattomia näissä. Ei ole. On superhotellia ja... On. Joo, ja sitten toi Daiichi ykköshotelli. Se on niin kuin juuri the ykköshotelli. The number one hotelli oli missä oltiin. Oisin voinut laittaa kyllä ehkä myös kakkoseksi tai kolmoseksi sen. Mutta se oli ainut hotelli, jossa oli vapaita huoneita, joten se oli paras mitä oli tarjolla. Sen takia, siitä se johtuu se ykköshotelli, siellä on aina vapaita huoneita. Joo. Tosin sit kun mentiin sinne, niin ei niillä montaa vapaata huonetta enää oltu, koska me oltiin varmaan ensimmäisiä sisäänkirjautujia ja katsottiin, kun ne oli sitten ihan vanhan ajan avaimet. Niin siellä avainhyllyssä oli sitten kaikissa oli sitten lappuset siellä, varauslappuset, että kyllä tää jostakin syystä oli tähänkin aikaan vuodesta ihan täys kylä. No siinä näkyy nyt sitten semmonen japanilainen parkkipaikka, ihan jokunen valkoinen auto.
Nää taitaa olla jonkun firman. Se olisi pitänyt ottaa kuvaa sieltä eilisestä parkkitalosta. Niin, olisi pitänyt. Niitä varmaan tulee vielä. Joo. Tuo oli semmonen parkkitalo, missä oli hissi. Ja se olisi kyllä tietysti kiva nähdä, miten se toimii, koska... Tai näin pääteltiin, että siinä on hissi, koska ei se ole mitenkään ole ne autot voinut sinne muuten päästä. Tai se ei ollut parkkitalo, se oli hissi. Ei siinä ollut mitään seinää, ei kattoa ympärillä. Oho joo. Siihen ei isompi auto olisi mahtunut tuohon parkkipaikkaan. Mutta mitoitettu justiinsa noiden autot. En mä tiedä, miten ne mahtuu sisään. Ehkä se on sitten sen takia, kun... Nyt mä en saa keksi, miksi ne autot niin korkeita. No. No kato, kun... Noi ruudut on älyttömän pieniä, eihän tuossa ole vielä avattua. Niin ikkuna pitää olla niin iso, että sitä mahtuu sisälle. Mutta ne ei riittäisi puolta pienemmät ikkunatkin, kun... Nämä on puolet kuskeista on semmosia, että... Hyvä, että päälasista näkyy. Kyllä, ja aika hoikkia on aika moni. Tätä jyrkkää mutkaa, että on peilit laitettu. Kato, Paavola oli Väykkä! Väykkä oli siinä. Sinne jäi. Se ja Shimano Mikaido ja Okomitsu ja nyt sitten jatketaan eteenpäin. Moottoripyörä on moottoripyörä, skuutteri on lälläripyörä. Nyt on sitten taas alamäki ja sitten taas ylämäki ja sitten alamäki ja sitten on aika pitkää tasasta. Minkälainen mäki tämä on. Täältä joku tulee jostakin sivusta, niin pitää ajalla silleen vähän rauhallisempaa. Ja sitten nämä ojat täällä vähän tämmöisiä syvempiä, että noihin ei kannata tipahtaa. Tälleen mukavampia ja valosalla näitä. Jännä, että siinä ei minkään sortin kaidetta ole tuossa, mutta tietysti ajattelin, että kaikkihan sen tietää, että siellä on syvä kuoppa luvassa. Jaha. No ois tääkin ollut kiva nostaa ylöspäin. Siinä on kuule Micran moottori kovilla. Tämän kun tuli semmosella pakkasilla, niin vähän ollut satanoisin vettä ja sitten tuli yöpakkaset, niin kyllä muuten luistaa. Ei viitti vetää ihan silleen niin kuin vapaalla. Niin. On taas hieno paikka. Täällä on kyllä tätä metsää kiitettävästi. 70% Japanin pinta-alasta on metsää, niin sen kyllä täällä huomaa, että sitä on aika hyvin. Joku tuolla Facebookissa vai missä Twitterissä kyseli, että onko siellä puita, niin kyllä täällä on. Taas mennään jonkun isomman tien ali ja päädytään sitten minne lie. Vaihteeksi taas jonkun kanavan rantaan tai lammen tai mikä lie. Vettä kuitenkin. Joku lampi. 5 kilometriä tuntuu. Ollut on ihan hidasta taas tää, että siihen puolet tuntia melkein tärvääntynyt. Kyllä. Mutta jos se tästä vauhti kasvaisi. No niin, sitten mennään tänne näin. Paikoin on nämä pyörätiet vähän ruohottuneet.
Välillä on tosi hyviä ja sitten välillä on aivan hirveitä. Nyt on jotain siltä väliltä. Pikkasen täristää, mutta ei pahasti, mutta eipähän tarvitse ajaa tuossa autojen seassa. Ja kuitenkin vielä tähän aikaan nyt tuntuu olevan liikkeellä. Vaikka kyllä se aika hyvin hyytyy tuossa päivällä aina toi liikenne. Ollaan jouduttu jonnekin erikoiseen paikkaan. Tuolta alkaa pyörätie taas, niin mitä oletettavasti se ei ole mikään moottoritie, mille tää päätyy. Joo. Tästä mennään yli tonne. Toivotaan, että muuttuu vähän rauhallisemmaksi jossakin vaiheessa. Ei haittaisi. Ruskaa näyttäisi täällä vähän oleva. Sitä silloin niin mietittiin, että onko täällä vai eikö ole. Ja tää on aika etelässä, että tosissaan osa puista on ruskassa ja osa ei. Ja ilmeisesti pohjoisempana se ruska on nyt jo täälläkin mennyt ja siellähän se on sitten komeampaa. Ihan tästä käy oikealle. No niin, ja nyt lähtee sitten mitä ilmeisemmin nyt vähän. Nyt pitäisi päästä vähän rauhallisemmille. Jaha, siinä on pojilla baseball-kamineet ja siellä tulee lisää koululaisia. Vai niillä koulupaatteet tommoset? Vaikea sanoa. Aikana. Voi kökkölä, niin kun mä vaihdoin justiinsa linssiä. Siitä niitä meni jotakin aika monta ohi. Juuri meni pilveen. Tuo on niinku Kurkisen valkea siellä. Joo, se taitaa olla. On niin pitkä kaulainen nyt. Ne on linnutkin täällä valkoisia niinku autot. Joo. En oo kyllä valkoista kurkea koskaan ennen nähnyt. Se oli joko iso haikara tai kurki. Oli kyllä niin pitkä jalkainen, että Täytyy katsoa videolta, että oliko se kurki vai mikä se oli. Nyt on ollut taas mukava pätkä tässä. Menee tälle asuinalueen läpi ja on hyvin hiljasta. Ja tää on tosissaan joku vaalit ilmeisesti. Mun mielestä ne on jo pidetty, mutta jotenkin tuntuu, kun näitä mainoksia on joka paikka täynnä, niin onko se nyt sitten, onko täällä jotakin toista kierrosta tai jotain, en tiedä. Edelleen ihmetyttä asia. Sitten se ei ole tullut nyt tässä selväksi. Pitäisi varmaan kuukkeloida. Niin, tämmösiä kato. Maista panseivaiset sillä. Se oli pitkät kansalliset alla. Juu. Ei, armeita. on, mutta se on kato. Sen verran kylmän näköistä oli tuuli aamulla ikkunasta katsottuna. Joo. Meillä on semmoinen olo, että on kyllä taas lämmintä. Tää on surkeaa suklaata, mutta tästä mä tykkäsin, kun maistapa. Tumman suklaan makusta, niinku. Sitä on ilmeisesti vaikea pilata. Joo. Muuten minä ei osaa tehdä, mutta tämmöisestä pikkupussissa oli tuo kuutioita. Semmoisen, minkä täällä kiinnittää huomiota, niin ainuttakaan fillarialla kytketty kiinni jollakin kaapelilla johonkin. Se on vaan toi pyörän lukko, mikä on, ja sillä hyvä. Osalla on sekä pyörän lukko että sitten tommonen vaijerilukko sitten etupäässä. Mutta pysyvät tallessa. Niillä pysyy tallessa, että ei ne täällä ilmeisesti näitä isommin pölli. Tietysti eihän tommosella, no on semmosia fillareita, millä ihan hirveetä arvoa ole, että sekin tietysti voi olla syynä tässä, ettei niitä pölli. Jaha, vielä 50
4 kilometriä vajaa jäljellä. Tässä on vielä ihan päivä, mutta tosin kello ei ole vasta 2 yli 10, että eihän tässä nyt ole mikään ongelma. Hyvin ehditään käydä syömässä ja kaikkea. Tää vähän tosissaan tää tahti ei ole ihan mielettömän nopea, kun risteyksiä on aika tiuhassa. 47, mennään vasemmalle tästä. Eli otetaan toi pyörätie, niin päästään ohittaa auto. Noin. turn right, then Tää on kyllä musta niinku jännä ratkaisu tää, että nää on tän syvyisiä tässä vaan niinku avoimina. Niihin saattaa varmaan joskus tulla muuttaa tai näyttää tulevankin, että nyt täytyy Pitää varmaan pystyä tyhjentämään, sehän siinä on, että mutta kun ei ole minkään sortia aitaa välissä, niin nämä liikennevalot niin ehdottomasti se huonoin puoli kaupungissa. Tuon metelin vielä kestää, mikä autoista tulee, mutta se, että pitää jatkuvasti pysähtyä ja ootella. turn right, then turn left. Toisaalta niin sitten taas täällä kaupungeissakin on sitten näitä, kun päästään vähän niinku, että ihan siinä ydinkeskustoissa, niin päästään elämään näitä omakotitaloalueita. Nämä on kyllä mainioita. Niin teoriassa pitäisi olla tämmöistä ei niin kaupunkimaista, niin jonkun aikaa ennen kuin sitten tonne Fukujamaan tullaan. Siitä niin mennään keskustan läpi, että se on sitten ihan oikeata kaupunkia. Sitä reittiä kun valittiin, niin vähän sillä lailla, että niin tässä on laakson pohjaa, ettei tulisi ihan niin tolkuttomasti nousuja. Sen myötä sitten ei kaikki olla ihan luonnon helmassa. Tää on niin vähän kompromissia. Taas on Väykkä. Siellä on kyllä kovasti mainoksia. Väykkä nuorena japanilaisena. Ihan kohtuullista reittiä tai muutama kilometri on taas ollut. Joo. Kun päästiin sitä keskustasta pois. Et se on paljon pahin. Sitten kun pääsee vähän tänne niin esikaupunkialueelle, niin näyttää olevan näitä tämmöisiä hiljaisia katuja sitten. Ei tarvitse koko ajan katuvaloissa seistä. Joo. Siellä lentää taas joku pikku haikara. Pääseekö videoon? Puu. Katsotaan, jos se saisi puusta kuva. On kyllä. Muovipulloa. Näkyy japanilainenkin osaavan roskaamisen. Joo. Noista tosin, kun tuolla joessa on, niin ne tulee sit aika pitkän matkaa, kun pääsevät kulkemaan. Joo, mutta näkyy niitä olevan Kyllä. tässä maassa joka puolella. Niin näkyy. Otapa nyt. Autollasista lentää näköjään pihalle aika herkästi. Joo. Siistiä on tosi saada aina niissä paikoissa, mikä on jonkun vastuulla. Niin. Sitten kun on tuommoista yleistä, niin se sitten ei ole enää niin siistiä se. Tosin ei se ole kyllä Suomessakaan. Ei semmoista maata olekaan. Ei varmaan ole, joo. Sitä jotenkin toivoo, että tämä olisi, mutta ihmisiä ne nämäkin ovat. Niin voi pysymään vasemmalla, niin se on parempi pysyäkin, kun tulee autoa vastaan. Se oli Hustler se auto. Nää on niinku hyvin vähän tullut vastaan semmosia automalleja näistä japanilaisista, joita näkee koti-Suomessa. Kyllä nää on niinku enimmäkseen ihan omille markkinoille tehdään eri autot ja sitten vientiin tehdään eri autot. Täällä on niinku sangen erilainen autokanta. Sitten siinä on eurooppalaiset, mitä vähän harvoin joskus näkee, niin ne on tietysti hyvin tuttuja ne.
aika paljon on ollut tälleen tämmösiä, että menee tämmönen pikkutie isomman tien varressa. Et fillarilla pystyy sitten näitä ajelemaan, että tämä ei ole nyt ihan ainut paikka, jossa näin on, mutta siis autoja näistä tulee vastaan ja mitä enemmän ollaan kaupungissa, niin sen kovempaa nämä tuntuu näillä ajavan näillä pikkuteillä, että sitten tuolla maaseudulla se oli semmoista hyvin paljon hiljaisempaa, toki näkyvyydetkin oli vielä siellä paljon suurempia, ne huomasi meidät sillä lailla ajossa ja menivät hitaasti ohi, mutta tässä nyt on sitten vähän vauhdikkaampaa välillä. Auto takaa! Joo. 18,5 kilometriä tultu tälle päivään, että mä nyt ihan alkoi kulkemaan tämä matka, että ollenkaan niin huono kuin mitä alkuun vaikutti hitaalta tämä meno. Päästiin niistä ylämäistä ja kaupungista eroon, niin sitten kun mennään täällä, mitä tää nyt on sitten esikaupunkialuetta niin, ja tasaisia, niin täällähän tämä homma kulkee. No niin, siinä on jeeppikauppias. Ei ole kyllä montaa jeeppiä tullut nyt vasta. En tiedä. Kato, nyt on Fukuyama jeeppi, eli aletaan olemaan Fukuyamassa sitten niin kuin ilmeisesti lähellä kaupunkia. On tästä vielä nyt varmasti keskustaa vielä matkaa, mutta lasketaan ilmeisesti Fukuyaman puolelle kaupungiksi tämä, missä nyt ollaan. Tässä lintuja tuolla on. Tässä mustia siellä on. Kato merimetsoja. Kyllä. Merimettot istuvat. 19 kilometriä ajettu, että kyllä tämä tästä taittuu. 46 jäljellä. Niin tässä ei tiedä, että mitä tässä vielä nähdään, että kun joutuu pysähtymään. Haluatko kuvata Haikaran? Ei. Tietenkin jos se Ollilla on, niin voisihan se tästä ampua. Noin. Harmaa Haikara siellä. Tämä on siis kilometriä pitkä tunneli. No eikö? Tätä on ajettu 3 varttia. Kyllä. Olisikohan ollut 50 metriä tai jotain. No niin, sitten ollaan taas täällä. Turn right. Täällä nyt ruuhka-aika osuu. Mennään täältä, niin ei ole niin ruuhkaa. In a half kilometer. Stop. Turn left. Siinä oli. Meinasin oikaista kuoppaan. On taas vielä riisipeltoja systyt. Siellä on joku. Tähän ne siellä kuopaavat. Kasvimaat, joku tämmönen ihan TV-ryhmä, kun on kunnon kamerat ja kaikki. Sen verran tuu tuota japanilaista telkkaria nyt tässä tiirattua, että on niillä kyllä suht mielenkiintoisia uutisaiheita. Just tommosia, että ne jotakin kasvimaata voi kuvailla ja sähköauton latauspiste. En ole muuten hirveän montaa nähnyt. Ja Fukuyaman linnakin siellä näkyy kaukana. Nyt ei tälle kyllä sitä, mä en tiedä kuinka läheltä meidän reitti sitä menee, niin saattaa olla, että ei mene vierestä. Mä nyt en nyt passailu sitä. Nehän oli mun alkuperäisiä suunnitelmia olla yötä täällä tässä linnan vieressä, mutta tää nyt on elänyt tää suunnitelma. Nyt halutaan olla Osakassa yksi ylimääräinen päivä, niin jotain vähän ohitellaan näitä joitakin kaupunkeja tässä nyt sitten vähän kovemmalla ajolla. Kuinka siis on kylä se on? Mulla ei ole kyllä mitään aavistustakaan, että 472 000. Joo. No vielä on semmonen. Ei iso. On siellä ihan Espoo on vähän pienempi. Alkaa olemaan vähän korkeampaa hökkeliä tuolla. On siellä jo jokunen. Tähän saakka piti ajaa, kunnes löytyi sitten täältä kohta, mistä saa käännettyä tämän kartan niin, että tää näyttää koko ajan menosuuntaa. Helpottuu tämä elämä. Joo, sitten ollaan Fukuyamassa. Nyt alettu olla niin kuin täällä olla
aika lailla kaupungissa. Vielä ei ihan cityssä. Katsotaan nyt. Mä en ole nyt ihan satavarma miten tää meidän reitti menee, mutta isommassa kylässä nyt kuitenkin ollaan. Ja aika läheltä keskustaa mennään läpi kuitenkin. Ja täällä taas nyt tää ilmiö, että fillarilla pääsee aika paljon kovempaa kuin tommosella autolla. Ei ole auto sen nopein tapa liikkua täällä. Fukuyaman linna jää nyt tuohon ihan viereen. Mä luulen, että tässä täytyy yrittää jonkunnäköistä kuvaamishommaa. Tuossa Fukuyaman linnat on takana ihan, että eikä me käydään niinku, nyt on niin lähellä linnaa, että käydään katsomassa. No epäs. Siellä on jo jonkunnäköinen talo. Tässäkin suunnasta taas nyt sitten riittää tätä kaapelia ihan kiitettävästi ees. Mutta otetaan nyt kuva, kun kerran näin lähelle tultiin. Kuinka vanha pytinki tuokin on? No sä kyllä sanoa yhtään. 1619 rakennettu. Suomessa ei saa ajaa beton kivitaloja 50 vuotta. Niin, en tiedä kuinka monta kertaa tuota on uudelleen rakennettu. Joo. Mutta silloin se on ensimmäisen kerran rakennettu. Joo, mennäänpä takaisin reitille. Nyt on nähty Fukuyaman linna. Ei menty sisälle, siellä olisi ollut museo, mutta minulle riittää, että näemme ulkoa päin sen. Täällä ollaan pyöräilemässä eikä mitään kulttuuria oppimassa. Nää kun ajattelin, että tehdään keskustan läpi, että tässä menee ikä ja terveys, niin yllättävän hyvinhän tämä kulkee. Paljon paremmin kuin mitä autolla olisi mennyt. Sieltä tulee tämmönen lasten kuljetussysteemi. Tällä ei ollut nyt semmosia sadepusseja. Tuolla on niinku ollut sellaisia, missä ei niinku lapsista näkyy pää, kun ne on kaikki vuorattu. Mutta ehkä ne saa ilmeisesti pois, että ne on vaan sitten huonolla kelillä. Mutta todella paljon kuljetetaan lapsia fillarilla täällä. Niinku kaupungeissa. Osakassa oli niinku siis niinku tosi paljon. Ja tää on tää drugstore Jack, niin ilmeisesti isompi ketju. Eli täällä tullut muuallakin vastaan. Siinä on onnellisesti pihalla toi, joka on ottanut tämän kaupan huumeita. Jackia naamaan, niin sitten on silmät ristissä ja suu messingillä. Tuossa on muuten niitä hissihommia autossa. Joo, niin on. Tuossa aamulla ihmeteltiin, kun nähtiin tommonen hotellin ikkunasta, että mitenkä ne autot ajetaan tonne ylös, mutta jotenkin se hissisysteemi siinä pelaa, se niitä kierrättää sitten, että eri tasoille. Mielenkiintoinen ratkaisu, mutta varmaan on niinku edullisempi tehdä tuommoinen kuin parkkihalli ja toimii sitten tälleen olosuhteissa, joissa ei ole kauhean paljon lunta ja jäätä. Se saattaa olla, että meidän pihalle kun tekisi tommosen, niin se toimisi vain kesällä, jos silloinkaan. No niin, nyt lähdetään sitten Fukuyaman keskustasta pikkuhiljaa ulkona. Alkaa muuttumaan talo pienemmäksi ja Kurashikia kohden. Kurashiki on vielä 40 kilometriä, että ei tässä nyt ihan vieressä ei vielä olla, mutta matka etenee ja kello 11.21, eli tarkoittaa sitä, että
jossakin vaiheessa pitää alkaa etsimään jonkun sortin ruokapaikkaa. Nyt olisi tässä hetken päässä pitäisi olla ravinteli. Täytyy nyt vaan katsoa, ettei vaan taas ajeta ohi. Se on nyt tämmönen udon ravintola, eli nuudelipaikka. Kyllä. Tähän tultiin hyvään aikaan. 11.30-14.30 on auki tämä. Ja... No. Niin, ruokalaja on 3. Mitä ilmeisemmin. Eli sinne lyödään kolikkoa sisään. Kalatempura. Sitten on lihapukkakeudoon. Lihaudon. Tulkana. Mäkin otan sen. Sisään ja sitten se ja tosta. Joo, tosta. Näin. Iso. Kyllä, sisältä sieltä kupongin. Niin sitten se on aivan rahaa sisällä. Lyödään sinne lisää vielä. No, sitten otetaan tosta varmaan noin juomiset. Ja missä otettiin tuonta pihalle? Alkoholit on ollut 200 jeniä. Joo. Noin, ja sitten vielä 200 lisää sinne. Niin. Noin, ja semmoinen sitten meidän automaattishoupista sitten seurasi. Tämmöiset tuli eteen. Ahvimukissa teetä ja sitten taas otettiin tätä Asahin holitonta pyöräilyjuomaa. Oikein on kyllä hyvä. Tätä mä olin karaokea oli niinku halunnut maistaa ja tullut vielä vastaan, mutta nyt pääsitte syömään friteerattua kanaa. Todella terveellistä tämä japanilainen ruoka. Noin. 405,9 kilometriä on ajettu tällä reissulla. Se on vähän venähtänyt siitä, mitä alkuperäissuunnitelma. Tällä mutkia ollaan keksitty. Ai nyt on lukko. Onko sulla joskus jäänyt lukko? Joskus. Tänään ei ole vielä. Oli ensimmäinen kerta vasta. Tosiaan oli ensimmäinen pysähdys. Niin, ensimmäinen lukituskin. No. Niin. Sitten automaatilla voi pysähtyä. Juoma-automaatilla. Joo. Kun tulee vastaan, niin pysähdyttää. Oi. Eikö me sieltä tultu? Tultiin, mutta kun tämä ei ole se tie, mitä meidän pitäisi jatkaa, vaan tuossa alhaalla oleva. No, 33,3 on jäljellä. Ja nyt sitten on niinku teoriatasolla, niin katsotaan. Joo, nyt on tässä tämmöisiä pieniä nyppylöitä luvassa. Distance 1,0 kilometriä, duration 6 minutes and 39 seconds. Ei tarvitse olla iso kuoppa, niin siinä on kaveri lippujen kanssa viittilöimässä ja vahtimassa. Että se on aina, jos joku on ilmeisesti jollakin on työmaa, niin se on sitten vastuussa siitä oikeesti. Ja jos jollakin käy jotain, niin se on yrittäjän vastuulla, näin mä olen ymmärtänyt. Ja sen sitten huomaa, että siinä oikeesti ollaan vahdissa. Tää on aina hyvä tälle syönnin jälkeen, niin
nykästä näitä ylämäkiä, niin tietää pyöräilleensä. Jaha, se on varmaan... Oho, siinä tie oli kadonnut siitä. Mennään täältä. Tähän polkua se olisi meitä oikein johdattanut. No, en tiedä. No, ei sieltä kyllä mitään tullut. Turn right, then turn slide left. Keep left. Oho. Nyt pitää miettiä. Ei eli, se on siis tonne. Ne alas. Piti pysähtyä miettimään, että mukavampi mennä heti oikeaan. Joo, näissä olosuhteissa kyllä. Kyllä, siinä on autojen hautausmaa. Täällähän autot on siis totaalista romurautaa, kun ne vanhenee. Toi katsastusmaksu menee sen mukaan, että kuinka vanha auto on kyseessä. Ja vain ne, joilla on oikeasti paljon rahaa, niin niillä on varaa ja vanhoilla autoilla. Eli täällä vanhoja autoja ei näy, että ne vanhat mitkä on, niin ne on sitten semmosia arvokkaita klassikkoautoja, millä ajaa vaan tosi rikkaat. Mutta köyhät ajaa uudella. Mitä uudempi, sen köyhempi kuski. Siellä kalat maikkuu. Joo. Onkohan siinä joku tommonen, että siihen on niinku jopa, saattaa hyvinkin olla jopa istutettukin kaloja. On niin pieni rätäkkö, että ei ehkä muuten siihen olisi osannut tulla. Taas on mikä tuo aurinkopaneelia. No. Useampikin paneeli. Se on niinku, jos on maata, niin jos se ei ole rakennettu, niin se on joko riisipeltona tai sitten se on aurinkopaneelina. Tässä on niinku ilmeisesti ollut sitä mieltä, että aurinkopaneeli on kannattavampaa tai sitten on niinku meinannut, että ei jaksa viljellä, niin tulee rahaa helpommaa. Täällä taas jatkuu paneeli. Ai niin, tuossa veden päälläkin. Kappas. Reuna. Siinä on kelluvaa aurinkopaneelia. Joo, sitä mä katsoin, että veteen laitettu. Siinä kun tulee pieni joudutusvirhe, niin sitten aina kun osuu tuossa joku käy rantavedessä, niin suhahtaa. Niin, kun sitä on sanottu, että kun kaadetaan metsää aurinkopaneeleiden tieltä, niin näin, kun sitä aina kesäksi vaan laittaisi. Ei sen talvella kuitenkaan tule mitään sähköä. Niin kesäksi Saimaa kuule täyteen tämmöstä, niin... Siinä meillä on oppinut mies puhumassa. Kyllä, kyllähän siinä olisi kuule. Oppinut mies asioita. Ei tarvitsisi ydinvoimaloita. Paitsi kun talvisin vain. Hyvä oppinehemmalta kuulostaa, että mä olen oppinut mies. Päätämme lähetyksen tältä erää tähän. Joo, eikä se koko Japani ole semmoista aivan suurkaupunkia vain, että kyllä täällä tätä omakotitaloaluetta löytyy, kun mennään tänne vähän syrjempään. Ja sittenhän niitä löytyy tästä aivan kuolleita kyliä monesta paikkaa sitten, mutta tämä on vielä ihan aika elävän näköistä, että tässä nyt ollaan kuitenkin sen verran lähellä isompaa kaupunkia, niin tästä nyt sitten vielä siellä töissä käydään. Lämmin meinaa taas tulla. On kyllä nyt semmonen taas tekis mieli lyödä sortseille, mutta on edelleenkin siellä laukun pohjimmaisen, että
En laita vielä sortseille, mutta ja sit se kohta kuitenkin kylmenee, mutta hetkellisesti kun ei tuule niin, ja aurinko paistaa, niin aika lämmin. Oho. Ja tuolla on nyt luvassa melkoiset savut. Ja nuo vuoret tosta olisi tarkoitus, tai no mitkä mäet nyt on, niin olisi tarkoitus varmaan nyt sitten ylittää. Näyttäisi vahvasti siltä. Siinä on varmaan jonkun sortin mäkeä tulessa. 27 kilometriä jäljellä. Siinä on joku savustushomma menossa. Mitä ne polttaa? Heinääkö ne polttaa? Siinä kuule kohta lähtee leviämään ja kuullaan kuinka koko Japani palo maan tasalle. No niin, sitten taas pitää varoa villisikoja. Yksihän tällä reissulla minä olen nähnyt. Esa ei sitä ehtinyt näkemään, mutta siinä on nyt varoitusta. 24 sekuntia. Nyt tässä on parit tämmöiset isommat nousut vielä tälle päivää. Ja sitten kun ne on nämä nousut on noustu, niin sen jälkeen onkin melko lailla tasasta sitten Kurashikiin saakka. Noniin, tunneli. Ei olla vielä tunnelissa oltukaan ennen tätä niin kuin tämmöisessä oikeessa. Mutta täällähän näkyy toinen pää, niin ei tässä ole hätiä ja tämmönen tasainen, niin mikäpä tässä ajellessa mukavampi näin. Kun toinen vaihtoehto, että olisi ylitetty noi mäet tai vuoret, mitä nuo nyt oli. Sitten on jonkun sortin alamäkiä ja sitten on vielä vähän ylämäkiä. Taitaa olla itseasiassa tämmönen kilometriä, duratio Hampumetsä. 47 sekuntia. Ai, op. Tonne! Varo, auto tulee takaakin. Jyrkähkää. Sitten mennään alaspäin. Aika mekkala tuli tunnelissa, kun autoja tuli. Aivan hirveä mekkala. Totta kun olisi 5 kilometriä pitänyt ajaa, niin kuulusuojaamme olisi pitänyt olla. Joo, kyllä oli kyllä sinänsä mukava, että oli noinkin lyhyt. Sitten on vielä yksi vähän isompi mäki jäljellä ja loput tasasta. Ainakin teoriassa. Mutta siis ei ainakaan isoja pitäisi olla sit sen jälkeen. Lasketellaan laaksoon ja täällä on kaunis paikka taas. Vaikka onkin tämmönen vähän enempi rakennus. Siinä on hauskasti, kun menee puuttuu tommonen reikä. Tähän sitä reiästä olisi näkynyt. Voisi olisi näkynyt tommonen lampi. Siinä taas kuule, Vesan tekisi mieli heittää perhoa. Nyt ei kyllä taida tuikkia kalat. Jostain tulee taas hyvä ruoan tuoksu nenään. Taas
tällaiset perinteiset iltapäivän pilvet. Joka iltapäivälle on tämmösiä kertynyt, että toivotaan nyt, ettei tule vettä. Kato, BMW. Noita ei ole montaa tullut vastaan. Yöllä on silmä kääntynyt ympäri. Niin tuuli heiluttaa näin niin vilkuttaa siellä. Joo, kyllä. Se olisi päivän viimeinen niin oikea nousu. Ja sen jälkeen iso alamäki ja pitkät pätkät tasasta ja sitten ollaan Kurashikissä. Tai me jäädään sinne vähän Kurashikin niinku, ei mennä ihan Cityyn saakka, vaan jäädään vähän ulkopuolelle. Yritetään välttää noita keskikaupunkeja, jos siellä ei ihan pakko mennä. 22,6 kilometriä tälle päivää vielä jäljellä. Ja nyt tämmöistä viimeistä isoa ylämäkeä vedellään tässä ja sitten onkin vähän keposempaa loppupätkä. Nyt tässä meillä on ei ole niin kauhean pitkä reissu tänään, niin ei ole tullut turha tässä akkua nyt tänään säästellä. Huomenna pitää vähän katsella silleen, että kun tehdään pidempi pätkä, että ja on isoja mäkiä, että pitääkö me jopa latailla välissä. No niin, päästään pois tästä isommalta autotieltä, joka on aina kiva. Katsotaan kuinka pitkästi saadaan olla poissa. Tänään kyllä tosi usein tarkoittaa sitä, että nousua on enempi, mutta ei se nyt mitään. Sitten vähän on laskua kanssa. Meillä tulee vaan näillä pikkuteillä, kun täällä risteilee paljon, niin näillä läheskään kaikki piirretty karttaan, niin tulee näitä huteja. Mutta on siellä nyt pitkä huti tällä kertaa. Ei lopu kummat kulmasta eikä ihmeet. Ihan heti lopu Japanin maalla. Täällä on vielä puhelinkoppi. Luetteloa ei sielläkään ole. Tietenkin siitä on turistit repineet kartat irti ja suunnistaneet niillä. Mutta ilmiönä on puhelinkoppi. Tämmöistä ei ole Suomen nuoriso edes nähnyt. Tuolle pantiin rahaa, naputeltiin numeroja ja sitten koitettiin toimittaa asiaa ennen kuin puhelinlaitoksen ahnas automaatti veteli kolikot kituusiinsa ja se yleensä kävi hyvin nopeasti. Näin puhuttiin ennen. Siitä nuorisolle mallia. Vois melkein sanoa, että päivän huippukokemus on tässä. Se on sitten vain alamäkeä elämä tänä päivänä tästä eteenpäin. Just kun sanoin, että loput on alamäkeä, niin ei sitten ollutkaan. Se pientä töyssyä tässä vielä näköjään on, että teköhän se kohta. Se kohta. Huipu alaspäin on kuitenkin jo tultu. Vähän on töissyn tynkää, pitää pikkasen jarrutella. Pitää myös menee ylinopeutta. No jää vielä ihan törkeitä ylinopeutta, nämä autot, kun mäkiä ja ylinopeutta. Vain 40 rajoitus, siis sillä hyvä. – 18,7 jäljellä. Tässähän ollaan. Kyllä tässä ihan ihmisten aikoihin ollaan perillä. Nyt on niinku etä on nyt 14.22. Siihen me ei kyllä selvitä. Se on kyllä selvästi koimalla pyöräilypalvelulla, kun millä me mennään. Mennään tälleen rauhakseen. Lähdetään nähdä maisemiakin. Mutta joka tapauksessa valoisen aikaan tässä näytettäisiin olevan perillä. Taas mennään tämmöstä joenrantaa.
näitä täällä kyllä riittää ja siellä sitten vesilintuja. Ja sitten riittää näitä polttopaikkoja, missä ne polttaa jotakin roskaa. No, Vesa näki jotakin. Mitäs täällä näkyi? Joku musta lintu. Siinä on nokinen kana. Nokikanako tämä oli? Joo. Joo. Nokinen kana. Eteläisen Suomen elukoita. Ei ole mäenperän lintuja tämä. En ole kyllä nähnyt. Mitäs noi on sitten tuolla? Jotain. Nuo 4. Haapanoita. Siinä on taas Valkia haikara, joka läks pois. Minun logiikan mukaan tää pitäisi olla niinku loppumatka aika pitkälti alamäkiä, kun me seurataan tätä joen vartta. Niin kun alavirtaa mennä, niin aika harvoin se ylämäkiä matkalla. Ei etes Japanissa, vaikka täällä kaikki ihmeellistä onkin. Mutta nyt mä en ole ihan varma, että meneekö ihan loppuun saakka tämän perässä, mutta aika pitkästi kyllä. Ne on tehnyt tommosia keinotekoisia koskia tuohon väliin. Joo. Ja kun vesi on korkeammalla, niin sinne lorina kuuluu. Kyllä. Jaha, nyt me joudutaan sitten eroamaan tästä joesta. Lähdetään tonne eri suuntaan. Tuosta tonne oikealle. Mennään ton valtatien vartta. Katsotaan nyt miten täältä päästään mennään. Mennään tästä vasemmalle. Ja sitten tuolta kohta pitäisi päästä oikealle, mutta miten me sinne päästään? Turn right, then turn left. Meidän pitäisi päästä tonne. Nyt tyhjeni täältä. Mennään yli. No niin, ja sitten tänne. Turn left. Tästä vasemmalle. Näet kilometer, turn right. Nyt on taas kiva paikka. Noina vähän jänskättää noita nyt, jos joutuu isoihin risteyksiin. Onneksi niitä ei paljon ole ollut. Muutama on osunut kohdalle. Enimmäkseen on päästy menemään näitä pikkuteitä. Ja taas ollaan jonkun pikkujokisen tai kanavan rannassa. Että Turn right. 10 kilsaa jäljellä tonne ja hyvin on taas rauhallisissa maisemissa olla. Tälleen. Tää on aika kuolleita nämä omakotitaloalueet. Siellä ollaan varmaan vaan sisällä ja sillä hyvä. Välillä käydään trimmaamassa puuta, mutta näillä ei ole edes paljon puitakaan näillä. Näyttää ihan uusilta. Näyttää. Kato, kun näillä ei kato vielä semmosia kunnon puitakaan pihassa. Joo. Ei mitään tekemistä ole, kun ei ole
muuta mitä trimmata. Eikä ole läheskään niin tylsän näköisiä niin kuin siihen meidän naapuriin on tehty. Eikö oli vähän samaa tyyliä kuitenkin? Joo, mutta olihan noissa sitä ulkovuorissakin jotakin ikkunoita siellä sun täällä, eikä vain yhdellä seinällä. Niin, no kyllä. Ja räystäät oli talossa. Tähän on laitettu tämmöiset varoitusheijastimet, ettei kukaan tipu kanavaan. Joo. Tuolta oikealle. Ai, minä mennään aina mennä noihin. Näinkö aina sen näköisesti, että tullaan jonkun pihaan ja... Niin on. Mutta kun ei ne oikein pihoja ole, niin ei voi tulla pihaan. Tuolla on Kurashiki kaupunki on maalatut nämä kannet täällä. Kyynärin kannet. Niin, vai näytetään olla tommoset, mistä saa sitten noin palokunta niin vettä. Ei ole köyhä eikä kipeä kaupunki. Ei. Mutta taas on tuollaisella niinku komiikkatyylillä tehty. Ja mennään jojen yli. Sitähän tuli ihan iso joki, tai sitten se täytyy tulla jostakin yhtyä jotakin muita tähän. Joo. Kolme kanavaa ainakin yhtyy tässä. Joo. Sitten siellä on sulku tai voimalaitos päässä. Joo. Katoppa. Se on kävelijä pyörätie aamulla. Joo. Se on muuten samanlainen merkki kuin Suomessa. On. Lisäkyltti oli vaan vähän erilainen. Näitä näyttää tulevan näitä kanavia tähän aika paljon, kun katsoo karttaa, että... Ei ole ihan yksi eikä kaksi. Oho, ja sit tuo oli pikkunen, mikä äsken nähtiin. Mikä? Tuo äskeinen kanava. Aha. Kohta kuule. Jonkun matkan päästä tulee. Ensin tulee pikkunen ja sitten jotain kaupunkia läpi ja sitten tulee semmonen oikein niinku... No niin, katsotaan nyt. Otetaan tähän syrjään hetkeksi. Eli meidän pitää päästä tonne. Teillähän oli vihreä. Me mennään sinne. Tai ei ollut enää vihreä, mutta mennään silti. Joo, kyllä nämä kanavia, näissä on sulut. Tai jotenkin ne tasaa niitä vesiä. Ilmeisesti kuitenkin, että... Ja mennään pyörätietä. Huomasitko, oli tasaiset nuo kantit. Tässä on ollut kahvipaikka. Mitä? Kahvipaikka on tässä. Käydäänkö kahvilla? Meillähän on nyt niin hyvin aikaa ja... Mitä? Meillähän on niin hyvin aikaa tässä, että niin... On. Eihän siinä ole montaa kilometriä ennen. Ei olekaan kuin 6,7 kilometriä. Kyllä olisi perinteeksi muodostunut kahvi. Niin jatkuvasti rampattu kahvilla. Hetkinen, katsotaan mitä tää on. Open-kyltti siinä on. On joo. Miksi vaan? Arigatou gozaimashita. Ai, no tämä on kylmä heidän mielestään. Mutta tää on kyllä ihan... Aivan kesä. Tämä on aivan kuin kesä. On kyllä niin hilkulla, ettei lähde teepailassa. 4
233 kilometriä. Pitää katsoa, että näyttääkö meillä samalla lailla nämä kilometrit. Mitä? Mitä sulla näyttää, että paljon on ajettu? 432,7. No niin kyllä sitten samalla lailla. 433 menee mulla. Joo. Eihän se ole kuin tommonen Tornionjokea vastaava. Täällä vähän leveämpi. Ehkä. No vähän isompi lätäkkö. Vähän on kato, kun vähän sama kuin menis Tornionjokea yli tonne eikö Muonionjokea yli tonne Iikkaan, niin samanlainen silta. Siellä on taas kalassa porukkaa. Ei mitään lapset siellä kaivaa, mutta täällä niinku selkeästi sinne on tultu viettämään vapaa-aikaa. Oli kyllä hyvää makusta kakkua ja kahvikin oli ihan jees. Ja niin, en viittinyt alkaa kuvaamaan siellä isommin, kun se toiset oli siellä kaffilla. Niin. Mutta jos satutte kurashikiin, niin käykää Habit Cafeissa. Oli positiivinen kokemus. Vähän erilainen kahvila kuin se, missä käytiin Simanami-kaidossa toissa päivänä, vai milloin me käytiin? Eilen käytiin siellä. Täällä on noita 5 peltoja. Osa on silleen veden alla. Siinä ilmeisesti tarvitsee olla siinä alkuvaiheessa niin vettä aika paljon. Ja sitten tässä on jotakin muita peltoja, mitkä nyt ei ole tällä hetkellä mitään näytä olevan viljelyssä. En ole kyllä mikään riisinkään viljelyn ammattilainen. Nämä autotiet, niin nämä on täällä kyllä sileät. Tuolla näyttää menevän tuonne pyörätie tuolla oikealle, mutta sinne ei oikein mistään mennä päästä. Niin mennään tätä. Kohta kääntään kuitenkin taas vasemmalle, niin ei tarvitse viljellä sitten teitä. Onkohan tuolla jo meidän hotelli? Hotellit on yleensä muita korkeampia rakennuksia. Muuten voi olla tosi matalaa kaikki, mutta hotellit on aina korkeita. Onkohan siinä se, että siellä olisi ikkunat niin korkealla, ettei kukaan kurki sisään. Siinä on taas tommonen silta, mitä pitkin pääsee toiselle puolelle katua, niin ei tarvitse odottaa. Täytyy käydä tietä pitkin. Fillarilla sitten on vähän haasteellista menneitä, niin me menee. Ja muutenkin me ollaan kääntymässä oikealle tuolta jonkun matkan päästä, niin tää on ihan hyvä reitti tässä. Taaskaan ei osunut osoitteen perusteella kohdalle, mutta toi on jännä, kun mä oon siis laittanut tuohon appiin niin sen osoitteen, mikä lukee tuolla hotellin osoitteena. Niin ei vielä kertaakaan ole osunut kohdalle. Mut sitten niin Google nyt tuntuu tietävän, että missä sijaitsee. Tapino Hotel tässä. Tämä oli 7. Ajopäivä. Niin. Eikö tämä 7. ajopäivä ollut? Tapino Hotellilla ollaan ja akku näkee finaalissa. Se on päivä tässä. Seuratkaa, tykätkää, kommentoikaa. Nähdään huomenna tai milloin tulee seuraava video, mutta meidän huomenna, teidän joku muu päivä. Moro!